Tällä tunnilla on esillä Galattalaiskirjeen 5. luvun 14. ensimmäistä jaetta, joista luen ensimmäisen jakeen lähtökohdaksi. Vapauteen Kristus vapautti meidät, pysykää siis lujina, älkääkä antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Voidaan sanoa, että tämä Galattalaiskirjeen jae on oikeastaan keskeisin ajatus koko tässä kirjeessä, jota syystä on nimitetty kristillisen vapauden peruskirjaksi. Kaikki, mitä tässä merkittävässä Raamatun kirjeessä on sanottu ja mitä siinä on opetusta, se oikeastaan kiteytyy tähän yhteen ainoaan jakeeseen. Ja kokemus piirissämme on meillä monilla juuri tämä asia, että vapauteen Kristus vapautti meidät. Tämä on erittäin tärkeä lausunto siitä syystä, että siihen vapauteen, joka on todellinen hengenvapaus, ei pysty vapauttamaan kristin usko sellaisenaan, kun me sen tunnemme, mutta elävä, ylösnoussut Kristus, Jumalan poika, pystyy tämänkaltaisen vapauden antamaan. Ihmiskunnan historia on riittävä todistus siitä, että kristin usko sellaisenaan ei ole ollut mikään vapauttaja, onpa sen tiimoilta syntynyt hirvittäviä sotia, erimielisyyksiä, ristiriitoja, ja siitä syystä kristin usko sellaisenaan on ollut valtataistelun ja politiikan välineenä niin paljon historian aikana, että sitä ei voida missään nimessä nimittää vapauttajaksi. Mutta on kokonaan eri asia, kun on kysymys Kristuksesta, Jumalan pojasta, persoonasta, hän vapauttaa. Ja tietenkin on selvää, että jokaiselle, joka on kristillisen vapauden kokenut Kristuksen lahjana, niin ensinnäkin se on merkinnyt vapautta synnistä. Enkeli sanoi Joosefille niihin aikoihin, kun Jeesus syntyi tähän maailmaan, hän on synnyttävä pojan ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistään. Vapautus synnistä on tietenkin ensimmäinen asia, vaikka tekstimme ei sitä tässä nyt nimenomaan käsittelekään, mutta se on kuitenkin meille henkilökohtaisesti tärkein kysymys, että me olemme saaneet kokea vapautuksen synneistä. Tähän vapautukseen synneistä ei kuulu yksistään vapaus synnin velasta ja tuomiosta, josta me kylläkin olemme vapautuksen saaneet, vaan myöskin synnin vallasta. Roomalaiskirjeen 6. luvussa, jakeessa 17 ja 18, on tämä laajennettu vapaus synnistä ilmoitettu tällaisilla sanoilla. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämestänne kuuliaisiksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annetut. Ja että te synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Tämän kaltainen lausunto aivan selvästikin puhuu jo muuttuneesta elämästä ja siitä, että ihminen, joka ennen palveli syntiä, nyt hän on vanhurskauden palvelija ja palvelee Jumalaa eikä palvele syntiä. Tämän kaltainen vapaus on tietenkin valtava asia niille, jotka olivat niin julkisten paheitten orjia tai salaisten paheitten orjia, että heidän koko elämäänsä sumensi syntitaakat ja se tietoisuus, että heillä ei ole voimaa näiden syntitottumuksiensa ylitse. Ja tämän kaltaisen vapauden evankeliumi ja nimenomaan Kristus tarjoaa kaikille niille, jotka sydämensä hänelle antavat, ja sitä merkitsee sanonta Johanneksen evankeliumin 1 ja 12. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Tällä ei tietenkään väitetä sitä, että Jumalan lapsi olisi virheetön. Onpa niinkin, että Jumalan lasten joukossa uudesti syntyneiden ihmisten keskuudessa on lankeilevaisia ja heidän pitää sitten jälleen tehdä parannus. Ja vaikkapa nyt ei olisi julkisia lankeemuksia, niin kyllä me joudumme jokainen parannusta tekemään vuoron perään ja monissa asioissa, mielteittemme maailmassa ja
eikä kukaan ole selvinnyt aivan yhdellä parannuksella tällä tiellä. Mutta huolimatta siitä, tämä evankeliumi takaa voiman yli synnin valtojen. Ja olen täysin vakuuttunut, että kenenkään uskoon tulleen ei tarvitse jäädä synnillisten tapojen ja himojen orjaksi. Sillä evankeliumi takaa täyden vapauden kaikista niistä paheista, jotka ovat sitoneet ihmisen sielua. Mutta Galattalaiskirjeen 5. luvun 1. jae ei nyt ensisijassa puhu tämänkaltaisesta vapautuksesta, mutta puhuu vapaudesta Kristuksessa, joka merkitsee vapautta laista ja lain orjuudesta. Ja kun tätä asiaa ajattelemme, niin tämä varsinaisesti onkin se vaikea kysymys uskoa tunnustavien keskuudessa, koskapa he käsittävät kyllä, että synnit on anteeksi annettu ja että me olemme vapaita synnin tuomiosta ja velasta, mutta paljon on ihmisiä, joiden suhde lakiin ei ole ensinkään selvä sellaisena kuin se esiintyy Mooseksen lakina ja jumalallisina vaatimuksina. Päinvastoin näyttää siltä, että hyvin monien uskoon tulleiden kohdalla, jopa pitkän uskonvaelluksen jälkeenkin, on vielä epäselvyyttä heidän suhteessaan lakiin. Ja he katsovat, että jos he tiettyjä Jumalan lain kohtia ja määräyksiä noudattavat, niin sitten he vasta kelpaavat Jumalalle. Raamattu kuitenkin esittää erittäin selvästi tämän kristillisen vapauden ja vapauden myöskin laista, vaikkakin tämä asia on käsiteltävä erittäin selvästi siinä mielessä, että se ei anna mitään oikeutta kenellekään elää synnissä. Roomalaiskirjeen 7. luvussa on selvä lausunto tästä asiasta, joka tietenkin paljon raamattua tutkineille on erittäin selvä. 5. ja 6. jakeessa. Sillä kun olimme lihan vallassa, niin synnin himot, jotka laki herättää, vaikuttivat meidän jäsenissämme niin, että me kannoimme hedelmää kuolemalle. Mutta nyt me olemme irti laista ja kuolleet pois siitä, mikä meidät piti vankeina, niin että palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaimen vanhassa. Tässä on oikeastaan sellainen perussääntö tälle kristilliselle vapaudelle. Sitä ei voida koskaan kokea, jos ihmisen uskon kokemus tai uskon elämä on tiettyjen sääntöjen ja määräysten alaista vaeltamista. Ja kirjoitus on täysin selvä, että se ei ole kirjaimen vanhassa tilassa tapahtuvaa Jumalan palvelusta, vaan se on sellaista vapaata, hengen uudessa tilassa tapahtuvaa palvelua. Siinä on sellainen valtaisa vapauden tunne. Koskapa useimmat ihmiset, jotka eivät ole uskoon sisälle tulleet ja kuitenkin ovat jollain tavalla selvillä uskonnollisista kysymyksistä tai ainakin lähellä niitä, olettavat, että uskon elämä on raskasta vaellusta, tietynlaista kivireen perässään vetämistä, niin se johtuu siitä, että he arvelevat, että tämä on kokoelma sääntöjä ja määräyksiä, joita noudattavalla ihminen katsoo kelpaavansa Jumalalle ja sitten lopulta perivänsä taivaan. Tämä on varsin yleinen käsitys ihmisten keskuudessa, ja se johtuu siitä, että ennen kuin ihminen kokee todellista kristillistä vapautta uuden syntymän ihmeen kautta kulkeutuen hengen valtaamaan elämään, niin hän ei tiedä tämän tyyppisestä elämästä yhtään mitään. Ei niin yhtään mitään. Valitettavaa on, että monet uskoon tulleet ihmisetkään eivät sitä ole kokeneet kuin aika ajoittain tuollaisia sysäyksiä pätkittäin. Ja sitten he jälkeenpäin valittavat tämän tien hankalaa kulkua ja vaivaloista vaellusta, kun on pitänyt niin mahdottoman paljosta luopua tuosta ja tästä. Ja sehän se peloittaa niitä tielle pyrkijöitäkin. Kun taas me, jotka koemme tätä hengen vapautta, niin me olemme koko ajan olleet vain pelkkiä saamamiehiä. Emmekä koe minkään mitään menettäneemme, vaan olemme vain päässeet vanhoista vaivoistamme ja taakoistamme ja tuskistamme ja kaikenlaisista harmeista ja tulleet tänne hengen maailmaan, jossa vain ihmettelemme, että kuinka valtavalla tavalla Jumala onkaan järjestänyt tämän asian. Mutta se perustuu osittain siihen, että me käsitämme, että me olemme irti laista. Eli me emme siis palvele Jumalaa kirjaimen vanhassa tilassa tiettyjen sääntökokoelmien alaisena.
Ja siitä galattalaiskirjeessä on jatkuvasti ollut kysymys. Apostoli Paavalihan sanoo tämän asian lukuisissa eri kohdissa, opetuskirjeissään ja muun muassa toisessa korintolaiskirjeessä. Sen 3:6 hän sanoo näin. Joka myös on tehnyt meidät kykeneviksi olemaan uuden liiton palvelijoita, ei kirjaimen, vaan hengen. Sillä kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Tällaisesta kirjoituksesta voisi jopa vetää sellaisen johtopäätöksen, että hän ei välittänyt mitään Raamatun kirjoituksista, mutta ei se ole kirjoitusten mitätöimistä. Se on vain todistus siitä, että me emme ole kirjaimen palvelijoita, vaan me olemme hengestä syntyneitä, hengen palvelijoita. Ja kun henki kuljettaa meitä sanan raiteita, niin siinä ei koeta minkäänlaista taakkaa tai nähdä sitä vaikeana, että minun täytyy nyt tällä tavalla palvella Jumalaa. Ei ole kysymys mistään vaatimuksista ja määräyksistä, vaan ihmeellisestä uudesta olotilasta. Tämän kaltaiselle vapaudelle laista ja lain hengestä on oikeudellinen perustansa kolossalaiskirjeen 2::ssa ja sen 4:14. Täällä kirjoitetaan näin, ja pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan, ja oli meidän vastustajamme, sen hän otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. Tässä on Kristuksen ristin työn eräs puoli selvästi ilmoitettuna. Se kirjoitus, josta tässä puhutaan, on laki. Ja nimenomaan 10 käskyn laki ja kaikki siihen liittyvät säädökset, sillä sellaisena kuin me ne tunnemme, niin ne ovat esteenä ihmisen Jumala-suhteelle. Sillä jos teiltä kysyttäisiin, kuka teistä on täyttänyt 1. käskyn, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta voimastasi ja mielestäsi, niin yhtään ainoaa ehdokasta ei edes tulisi, joka sydämessään ajattelisi, että no minä menen todistamaan, että olen onnistunut. Tässä suhteessa maailman ihmiset ja kirkolliset ja helluntaalaiset ovat kaikki samassa veneessä, sillä kukaan meistä ei pääse sille tasolle tässä ajassa, että me pystyisimme täyttämään edes tämän 1. käskyn kaikkina elämämme hetkinä. Oli yksi ainoa, joka siihen pystyi, ja hän oli Jeesus, Jumalan poika. Ja siitä syystä ne ihmiset, jotka alituiseen sotivat näiden käskyjen kanssa ja katsovat, että se on tie Jumalan luokse ja että ihminen uskoon tulonsa jälkeen on velvollinen sitten kelvatakseen Jumalalle ja taivaaseen, täyttämään kaikki käskyt ja määräykset, niin he eivät käsitä, mitä he puhuvat. Heille on vielä täysin vierasta tämä asia, joka merkitsee Jumalan palvelemista hengessä ja irti laista. Nyt apostoli esittäessään tätä asiaa, hän pani meidät henkilökohtaiseen vastuuseen tämän asian suhteen, joka on erittäin vakava kysymys, sillä hän sanoi näin 5:1 loppuosassa, pysykää siis lujina, älkää antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Tämä on selvä velvoitus, joka sanoo meille, että meidän ei tule antautua uudestaan orjuuden ikeeseen. Näitä jakeita ajatellessamme tulee täysin selviöksi, että tässä on suuri vastuu seurakunnilla ja myöskin niillä henkilöillä, jotka vastaavat seurakuntien opetuksesta. Sillä se on nimenomaan lain opetus ja lain henkinen opetus, joka uudestaan orjuuttaa jo vapautettuja sieluja, sillä niinhän oli myöskin Galattian seurakunnilla. He olivat kokeneet hengen vapauden. He olivat alkaneet hengessä uskon kilvoituksen, mutta lain opettajat tulivat ja johtivat heitä lain alle, panivat heidät sääntöjen ja määräyksen alaiseen tilaan, ja niin kävi heidän kohdallaan, että he menettivät alkuajan riemullisen etenemisen tunteen ja vaipuivat kokonaan tuollaiseen lihan tasoiseen kristillisyyteen. Mutta ei ainoastaan niillä, jotka määräävät seurakuntien opetuksesta, ole tässä suhteessa suuri vastuu, vaan myöskin jokaisella kaidantien kilvoittelijalla on itsellä velvollisuus valvoa tätä asiaa, ettei tule uudelleen sidottua orjuuden ikeeseen ja joudu tämän kaltaiseen lainalaiseen tilaan. Tämän kaltaisen ikään kuin teeman jälkeen, jonka apostoli esitti tämän 5:n alussa, hän menee sitten selvittelemään tämän asian opillisia puolia. Ja 2. jakeesta
eteenpäin on kirjoitettu näin. Katso, minä Paavali sanon teille, että jos ympärileikkautette itsenne, niin Kristus ei ole oleva teille miksikään hyödyksi. Ja minä todistan taas jokaiselle ihmiselle, joka ympärileikkauttaa itsensä, että hän on velvollinen täyttämään kaiken lain. Te olette joutuneet pois Kristuksesta, te jotka tahdotte lain kautta tulla vanhurskaiksi, te olette langenneet pois armosta. Sillä me odotamme uskosta vanhurskauden toivoa hengen kautta. Sillä Kristuksessa Jeesuksessa ei auta ympärileikkaus eikä ympärileikkaamattomuus, vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Hän puhuu tässä nyt ympärileikatuille juutalaisille ja myöskin niille, jotka olivat joutuneet juutalaisten opetuksen alaisiksi noissa Galatian maakunnan seurakunnissa. No, me emme tarvitse nyt käsitellä tässä yhteydessä tätä ympärileikkausasiaa, koska se ei ole meille mikään kysymys. Mutta lakiin nähden asia on niin, että jos joku haluaa tekojen ja lain määräysten noudattamisella tulla Jumalalle otolliseksi, niin Raamatun ilmoitus on selvä. Laki on yksi kokonaisuus, sellaisena kuin se vanhassa testamentissa esitetään, ja jos joku aikoo sitä tietä tulla Jumalan valtakuntaan, hänen täytyy noudattaa kaikkea, mitä on kirjoitettu. Tämä on erittäin selvästi sanottu viidennessä Mooseksen kirjassa ensinnäkin luvussa 27 ja jakeessa 26. Irottu olkoon se, joka ei pidä tämän lain sanoja eikä täytä niitä, ja kaikki kansa sanokoon aamen. Tässä ei puhuta nyt jostakin lain kohdasta, vaan tämän lain sanoja. Puhutaan koko laista, sellaisena kuin se on ilmoitettu Mooseksen kirjoissa. Jos joku siis aikoo sitä tietä mennä, niin hänen täytyy noudattaa kaikkea, mitä on kirjoitettu lain kirjassa. Apostoli Jaakob vahvistaa kirjeessään tämän opin hyvin selvästi, sillä hän sanoo puhuessaan näistä asioista toisessa luvussaan ja jakeessa 10. Sillä joka pitää koko lain, mutta rikkoo yhtä kohtaa vastaan, se on syypää kaikissa kohdissa. Raamattu käsittelee Jumalan lakia, 10 käskyn laki mukaan luettuna yhtenä kokonaisuutena, ja esittää niin, että jos joku rikkoo yhtä ainoaa kohtaa, niin hän on rikkonut koko lain. Lakia ei siis voi käsitellä eikä saa käsitellä nimittäin Raamatun lakia sellaisena, että joku kohta siitä on noudatettava ja jotakin toista kohtaa ei. Apostolin opetus on kiistattoman selvä tässä suhteessa, ja jokaisen uskoon tulleen pitää käsittää tämä asia erittäin selvästi. Aikaisemmin Galattalaiskirjeen 3. luvussa apostoli jo mainitsi jakeessa 11 johtopäätöksenään puhuessaan näistä asioista, ja selvää on, ettei kukaan tule vanhurskaaksi Jumalan edessä lain kautta, koska vanhurskas on elävä uskosta. Jumalan edessä ei siis lain noudattamisella saavuta minkäänlaista, ei osa vanhurskautta, ei kohtuullista vanhurskautta, ei minkäänlaatuista, joka kelpaisi Jumalalle. Sillä vanhurskaus, joka Jumalalle kelpaa, tulee vain uskosta. Tämä on Uuden testamentin kiistaton oppi. Nyt nämä galattalaiset, jotka olivat alkaneet hengessä ja eläneet armosta, he olivat tulleet kohtaan, jouduttuaan lain opettajien maalitauluiksi, jossa he olivat menettäneet armon tunnon. He olivat langenneet pois armosta, niin kuin sanotaan, he eivät enää eläneet armosta, vaan he elivät töistä. Tämän kaltaista uskon kokemusta saattaa kyllä yhdellä ja toisella olla uskoon tulonsa jälkeisenä aikana, ja usein vie vuosikausia ennen kuin tapahtuu sellainen selkeentyminen näissä asioissa, että ihminen tosiaankin pääsee, niin kuin sanonta kuuluu, armon laineille. Ja tämä asia sitten ei aina olekaan meidän niin järjestettävissämme. Jumala johtaa meitä vähän eri tavalla näiden asioiden käsittämisessä. Mutta vaikka siis Raamattu tällä tavalla käsittelee lakia ja töitä ja osoittaa, että vanhurskautus ja Jumalalle kelpaaminen on siis pelkästään armosta, niin se ei suinkaan tällä tee tyhjäksi hyvien töitten arvoa, jos ne seuraavat jäljestäpäin, eikä niistä tehdä mitään autuuden perustusta.
Ja siitä syystä jo luetussa kirjoituksessa esitetäänkin, minkälaisia ovat oikeat kristilliset työt. Ne teot, jotka kasvavat vapauden maaperästä. Sillä hänhän sanoo 5. jakeessa, sillä me odotamme uskosta vanhurskauden toivoa hengen kautta. Tämä vanhurskauden toivo, josta tässä puhutaan, ei tietenkään ole uskon vanhurskauden toivo, sillä uskovilla ihmisillähän on olemassa vanhurskaus. Jumalan edessä kelpaava vanhurskauden puku, sitähän ei enää toivota, mikä on saavutettu. Mutta kun puhutaan vanhurskauden toivosta tässä mielessä, niin se on toivo vanhurskauden tekoihin. Sillä jokainen uudesti syntynyt ihminen toivoo, että hänen elämänsä tuottaisi hyvää hedelmää eikä huonoa hedelmää. Se johtuu uuden elämän luonteesta. Sekin ihminen, joka eli railakkaasti maailmassa eikä välittänyt mitään vanhurskauden asioista, kun se uudesti syntyy, niin tämä uusi luonto heti kehoittaa tätä ihmistä pyrkimään uuden tyyppiseen elämään paheiden sijasta harrastamaan hyveitä. Se on jumalallinen luonto, joka johtaa ihmistä tämän kaltaiseen uuteen elämään. Sillä roomalaiskirje 5:18 viittaa myöskin tähän. Niinpä siis samoin kuin yhden ihmisen lankeemus on koitunut kaikille ihmisille kadotukseksi, niin myös yhden ihmisen vanhurskauden teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauttamiseksi. Tässä nyt ei puhuta enää siitä uskon kautta tulevasta vanhurskaudesta, joka takaa meille Jumalan lapsen aseman ilman tekoja, vaan elämän vanhurskauttamisesta, eli elämän muuttumisesta vanhurskaaksi elämäksi. Ja tähän nyt apostoli Paavali kiinnittää huomiota, koska on olemassa sellaisia armon saarnaajia, jotka levittävät armoa ympäri seinien, ja tämän armon alle sopii kaikenlaiset pahit. Se ei missään tapauksessa ole evankeliumin ilmoitus näistä asioista. Ja sen tähden tämä 6. jae olikin selvä, sillä Kristuksessa Jeesuksessa ei auta ympärileikkaus eikä ympärileikkaamattomuus, vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Usko siis vaikuttaa. Usko vaikuttaa vain yhdellä ainoalla valtatiellä, se on rakkauden kautta. Ja tässä me olemme tulleet tähän uuden liiton suureen totuuteen, että vaikka ihminen on vapautettu laista, lakimääräyksistä, Jeesuksen ristin kuoleman kautta, niin se ei merkitse laittomuutta eikä missään mielessä elämistä jollakin tavalla huolimattomasti ja sitten armon vetämistä synnin peitteeksi. Sitä ei Uusi testamentti missään kohdassa esitä, vaan se esittää kokonaan hengen kautta syntyneen uuden elämän, jossa usko vaikuttaa rakkauden kautta. Siinä ei ole sitten enää olemassa muuta kuin rakkauden vaatimus. Tämä rakkauden vaatimus on muuten erittäin seikkaperäisesti ja selkeästi ilmoitettu 2. korintolaiskirjeessä, sen 5. luvussa, joka varsin selvällä tavalla ilmentää meille, millä tavalla tämä koko systeemi sitten hengen alueella vaikuttaa. 2. korintolaiskirjeen 5:14 ja 15. Sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki ovat kuolleet. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylös noussut. Tässä me näemme sen voiman, joka vaikuttaa uuden liiton seurakunnassa. Ja tämä on kaiken todellisen hengellisen työn lähtökohta. Se ei ole ihmisen sellainen oma yritys elää Jumalan tahdon mukaan jonkun määräysten ja sääntöjen kokoelman alaisena, vaan se on hengen kautta meihin tullut Kristuksen rakkaus, joka vaatii. Se kehoittaa ja vetää ihmistä uuden tyyppiseen elämään, joka on vapaan ihmisen, vapaan miehen ja vapaan naisen elämää, jossa hän sydämen rakkauden halusta palvelee sitä Herraa, joka hänen edestään kuoli ja joka ylös nousi. Nythän on olemassa paljon kristillisiä hyveitä, jotka eivät ole tämän lähtökohdan sanelemia ollenkaan. Niitä tehdään vain lihan voimalla ja yli minän.
hyvin koulutetun yliminän johdon alaisina. Ja niillä on tiettyä arvoa ajan kannalta, mutta ne eivät ole hengellisiä hyveitä, sillä ne ovat vain jalostetun ihmisen hyveitä. Ja tätä useat eivät näe. Siinä täytyykin olla jonkinlainen asiantuntija, ainakin hengestä syntynyt, ennen kuin pystyy eroittamaan lihan mukaisen hyvyyden ja jalouden ja sen, mikä on syntynyt Kristus elämästä. Joissakin ihmisissä ne ovat niin lomittain, että sitä on erittäin vaikea tunnistaa, mutta kyllä Raamattu selvästi eroittaa nämä asiat toisistaan. Yleensäkin on niin, että kaikki sellainen inhimillinen hyvyys, joka ei Kristuksen tuntemiseen perustu, se on sellaista, että siitä tehdään numeroa ja siitä kerskataan ja niitä luetteloidaan, näitä tekoja. Ne ovat tilastotavaraa. Kun taas Kristus elämän aikaan saannokset ovat yleensä sellaisia, että niitä ei asianomainen ihminen edes huomaa. Ne ovat Jumalan hengen aikaan saamia, eikä niitä tekevä ihminen suinkaan niitä sitten luetteloi, koska se ei katso niitä omikseen. Ne ovat toisen aikaan saannoksia hänessä ja hänen kauttaan. Ja näin sen itse asiassa käytännössä pitääkin olla. Mutta ei siis kenenkään pidä ajatella, että Jumala olisi tässä kirjassaan esittänyt jotakin sellaista, että ihminen, joka elää armosta, niin sitten ei ole mitään väliä millään, sillä siinä ihmisessä, joka elää armosta, hänessä tosiasiassa usko vaikuttaa rakkauden kautta. Näitä asioita ei voida koskaan eroittaa toisestaan. Armosta eläminen johtaa aina vanhurskaaseen elämäntyyliin. Siitä ei pääse mihinkään. Sillä Jumala on rakkaus. Sen tähden siinä elämässä, jonka hän synnyttää, siinä aina vaikuttaa nämä asiat. Usko vaikuttaa rakkauden kautta. Kun jatkamme tätä apostolin selitystä tästä asiasta, niin hän sanoo 7. jakeessa, te juoksitte hyvin, kuka esti teitä olemasta totuudelle kuuliaisia. Voi olla, että meidän Herramme esittää tämän kysymyksen monille henkilöille meidänkin aikanamme, jotka aloittivat hengessä ja armon tunnossa, ja sitten kaiken tämän kokemansa hengen vapauden jälkeen romahtivat ja putosivat lihan tasolle kristillisyydessään. Ne juoksivat erittäin hyvin, mutta tuli sellaisia tekijöitä, jotka himmensivät nämä valtavat näkymät ja tämän kokemisen hengessä koettavan vapauden ja pudottiin kokonaan vain tuollaiselle muodollisen kristillisyyden tasolle. Ja voi olla niin, että jos ihminen kilvoittelee vuosia ja vuosikymmeniä tällä tiellä, hän tottuu niin tämän kaltaiseen kristillisen elämän ulkonaiseen muotoon, että kun kuolema sisäiseen maailmaan tulee hiljaa hiipien, niin ihminen ajatteleekin, että koska tässä nyt on kaikki näin hyvässä järjestyksessä ja minun elämässäni ei ole mitään moittimista, siihen ei seurakunnan vanhimmat pääse ollenkaan kiinni, niin nyt Jumalakin minut hyväksyy, kun minut tämä yhteisö näin hyväksyy. Ja kuitenkin saattaa olla, että tämän kaltaisessa tilassa voidaan sanoa, että juostiin hyvin alussa hengen jälkeen, lopussakin kaikki näyttää hyvältä, mutta ei ole enää hengen jälkeen. Niinhän galattalaistenkin kohdalla itse asiassa kävi. Sen tähden tämän kaltainen huomautus on erittäin tarpeen. Ja sitten hän jatkaa, houkutus siis ei ole hänessä, siihen ei ole hänessä, joka teitä kutsuu. Jumala siis ei ole koskaan tarkoittanut tämän kaltaista uskonnollisuutta ihmisille. Jumala on tarkoittanut kokonaan toisenlaisen kumpuavan elämän, elävän Kristuskokemuksen. Nyt nimittäin on otettava huomioon, että on niin sanottuja kristillisen työn tekijöitä, jotka ovat erittäin innokkaita. Ja kun heidän innokkuuttaan tutkii, niin saattaapa joskus tulla siihen tulokseen, että nämä kaikki innokkaat eivät ole edes uudesti syntyneitä. Se on vain lihan intoa ja uskonnollista kiihkoa. Jos mietitte tätä asiaa, niin teidän on verrattain helppo poimia muistilokeroistanne ihmisiä, jotka tunnette mitä innokkaimmiksi. Mutta jos sitten tutkitaan tätä asiaa, niin voipa olla, että näiden innokkaiden joukossa on ihmisiä, jotka katsovat perivänsä taivasten valtakunnan juuri tämän innokkuutensa ansiosta.
ei ole ensinkään epätavallista tässäkin kaupungissa tavata juuri nimenomaan tämän kaltaisia ihmisiä. Minun luokseni tuli kerran Harjukatu 15, 30 vuotta sitten kaksi tyttöä. He olivat, niin kuin sanoivat, Jumalan sanan julistajia ja kutsuin heidät sisälle ja kysyin heiltä suoraan, että millä perusteella te aiotte periä Jumalan valtakunnan. He sanoivat, että kun me ahkerasti ja innokkaasti levitämme tätä sanomaa, niin Jumala antaa sen meille palkinnoksi. Luin heille roomalaiskirjettä, että täällä kirjassa sanotaan niin, että töitä tekevälle ei lueta palkkaa armosta, vaan ansiosta. Mutta sille, joka ei töitä tee, vaan uskoo häneen, joka vanhurskauttaa jumalattoman, sille luetaan hänen uskonsa vanhurskaudeksi. Niin tytöt sanovat, että tätä asiaa me emme ole vielä oppineet, mutta me kysymme vanhemmiltamme tätä asiaa ja tulemme vaikka heidän kanssaan selittämään tämän. Ei tullut tyttäriä eikä vanhempia. Sillä tämän kaltaisen asian, jota me nyt käsittelemme, tämän voi pohjaan asti ymmärtää vain hengestä syntynyt ihminen, joka itse on kokenut, mitä on elää armossa. Ja houkutus koskaan vajoamisessa inhimilliselle tasolle ei ole Jumalassa, vaan se on ihmisen omassa hengessä tai harhaopettajissa. Ja siksi apostoli Paavali sanookin, että vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan. Elävässä uutisessa muistaakseni sanotaan, että yksi harhautunut vie harhaan koko joukon. Tietenkin tässä on kysymys pienestä opillisesta harhasta, joka sitten kasvaa suureksi harhaksi ja loppujen lopuksi himmentää Kristuksen evankelmin kokonaan, mutta niin voi myöskin olla, että voimakkaat ihmistyypit, jotka joutuvat lain hengen orjuuteen ja katsovat, että ihmisen pitää noudattaa tiettyä sääntökokoelmaa kelvatakseen Jumalalle, he saattavat helposti saastuttaa monia ympärillään olevia ihmisiä. Pieni vinosuuntaus alussa tulee matkan varrella osoittautumaan suureksi. Sen tähden minä kehoitan aina kuulijoitani tarkoin tutkimaan evankelimin opin ja niin pitkälle, kun ymmärtävät seuraamaan tätä Jeesuksen Kristuksen selvästi viitoittamaa tietä. Sillä ei ainoastaan ulkopuolisessa maailmassa ole harhauttavia tekijöitä, vaan meidänkin oma sydämemme ja mielemme maailma on erittäin petollinen. Ja me tarvitsemme hiljaisia hetkiä Jumalan edessä, kuullaksemme mitä hän sanoo. Ei ainoastaan meidän taipumuksestamme maailmallisuuteen, vaan myöskin meidän uskonnollisesta touhuilustamme. Joskus hänen lausuntonsa ovat melkein karmivan suoraviivaisia, mutta ne ovat ilmeisestikin vähän henkilön mukaan. Hän taitanee hienohenkisille ihmisille puhua lempeämmin ja meille niin sanotuille rostotyypeille hän varmaan käyttää vähän ankarampaa kieltä, koska hän arvelee ja tietääkin arvelemattakin, että meihin ei tuollainen lempeä paljon tehoaisi. Sen tähden älä ihmettele, jos sinua käsitellään eri tavalla kuin jotakin lähelläsi vaikuttavaa ihmistä, sillä sinä et ole hän. Jatkaaksemme tätä tekstiä vielä hetken, niin 10. jae sanoo sitten näin, jossa on toivo rikas mieliala sen pimeyden keskellä, mihinkä galattalaiset olivat joutuneet. Minulla on teihin se luottamus Herrassa, että te ette missään kohden tule ajattelemaan toisin, mutta teidän häiritsijänne saa kantaa tuomionsa, olkoon kuka hyvänsä. Nämä harhaopettajat, jotka olivat galattalaisia vieneet harhaan, niin he olivat tässä nyt maalitauluna, sillä sittenkin apostoli vielä luotti, että nämä ihmiset on käännettävissä uudelle tielle, ja että hän julistaessaan heille tämän totuuden selkeästi saa heidät ajattelemaan uudella tavalla. Mutta häiritsijällä hän sanoi olevan tuomion. Olemme nähneet, kuinka yksi voimakas ihminen, johon äsken jo viittasin, saattaa saada aikaan erittäin suuren harhan. Minun luokseni Kooru Raamattu koululle Itä-Afrikassa tuli kerran mies, jolla oli pitkä valkoinen viitta päällään, hienoa kangasta. Siinä oli vihreät, punaiset ja valkoiset raidat. Ja samanlainen hattu päässään. Hänellä oli auton kuljettaja ja kaksi henkivartijaa. Hän esitteli itsensä erään uskon suunnan, Afrikan Israel-nimisen uskon suunnan ylimmäiseksi papiksi.
Hänellä oli kirjeissäänkin leimasin. Hän lähetti kirjeen ennen tuloaan, jossa oli Niiniveen ylimmäinen pappi. Alla, sellainen arvonimi. Tämä mies oli tullut uskoon. Hän oli täyttynyt pyhällä hengellä. Hän oli elänyt armosta ja ollut erään helluntai-seurakunnan täysivaltaisena jäsenenä, mutta hän ei saavuttanut sellaista asemaa, jota hänen paisunut henkensä kaipasi. Ja niinpä hän sitten perusti kokonaan uuden liikkeen, sai 7000 seuraajaa, jotka pitivät häntä tosiaankin Niiniveen ylimmäisenä pappina, ja hän esiintyi kuin kirkkoruhtinas. Ja varmaan on, että sen liikkeen piirissä monet joutuivat harhaan vain tämän yhden ainoan voimakkaan johtajan tähden. Sen tähden syytä näitä asioita seurata erittäin tarkasti. Ja sitten hän jatkaa, mutta jos minä, veljet, vielä saarnaan ympärileikkausta, miksi minua vielä vainotaan, silloinhan olisi ristin pahennus poistettu. Tämä on ymmärrettävä sitä taustaa varten, mikä silloin oli vallalla siitä syystä, että apostoli Paavalihan tässä tahtoo sanoa, että hän saarnasi Kristusta. Toiset nimittäin väittivät, että hän saarnasi ympärileikkausta, sillä olihan hän Timoteuksenkin ympärileikkauttanut juutalaisten tähden kerran Jerusalemissa. Mutta nyt hän osoittaa tällä kirjoituksellaan, ettei hän mitään ympärileikkausta saarnaa, mutta että hän saarnaa Kristusta, joka on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus. Ja tämän jälkeen, kun hän vielä koskettaa näitä kiihoittajia 12 jakeessa ja sanoen, kumpa aivan silpoisivat itsensä nuo teidän kiihottajanne. Hän tulee erääseen tärkeään kohtaan. 13 jakeessa, te olette näet kutsutut vapauteen, veljet. Älkää vain salliko vapauden olla yllykkeeksi lihalle, vaan palvelkaa toisianne rakkaudessa. Tässä nyt on sanottu tämä kristillisen vapauden vaara. Ja monet pelkäävät tätä niin suunnattomasti, tätä vapauden evankeliumia, että he katsovat, että sen julistaminen on jotakin outoa. Olen kerran kokonaisen viikon keskustellut eräässä saarnaajaseminaarissa afrikkalaiseen heimoon kuuluneiden saarnaajien kanssa, jotka olivat julistaneet evankeliumia jo vuosia. Olivat Keniassa aloittaneet evankeliumin työn, vanhimmat heistä jo ennen kuin minä menin sinne vuonna 1953. Ja he olivat katsoneet, että seurakuntia on helpoin tapa hallita sillä tavalla, että panee ankaran sääntökokoelman niiden noudatettavaksi. Ja kun he olivat näitä sääntöjä sitten aikansa laatineet, niin he olivat lopulta tehneet sellaisen säännön, että koko läänissä oli vain 4 miestä, joka sai jakaa ehtoollista. Heillä oli erikoiset säännöt ja määräykset, joilla he hallitsivat sitten sitä yksinkertaista joukkoa. Kun aloin heille puhua kalattalaiskirjeestä, niin kaiken muun lisäksi he kutsuivat minut kalattiaksi, antoivat minulle nimen kalattalainen. Ja siinä oli melkoinen istunto, kokonainen viikko niiden miesten kanssa. Viikon lopulla he sanoivat, että me olemme täysin vakuuttuneet, että sinä julistat kyllä oikeaa armon oppia, mutta meillä ei tätä nyt kylläkään meidän seurakunnissa uskalla esittää. Että niistä tulee vallan jumalattomia, jos tällaisen opin niille esittää. En tiedä nyt, mihinkä suuntaan on tilanne kehittynyt vuosien varrella, mutta havaitsen, että samanlaisia pelkoja on myöskin erikoisesti niiden suomalaisten mielissä, joiden henki on taipuvainen lain alle. He aina haistavat puhtaan arvon evankeliumin julistuksessa, että tässä nyt on vähän liian vapautta. Rohkeimmat sen sanovatkin julkisesti, mutta sitten tuollaiset ujommat luonteet hautovat mielessään ja arvelevat, että tämä on varmaan jotakin ulkomailta tullutta uutta tyyliä. Nykyisin tosin on sellainen ilahduttava piirre, että armon evankeliumi on saanut yhä enemmän jalan sijaa, ja me näemme tämän armon evankeliumin vaikutuksen myöskin siinä, että ihmiset ovat vapautuneempia, iloisempia ja voimallisempia kristittyjä, kun ne ovat tulleet armon alle. Sillä lain alla oleva ihminen on hirmuisen kireä, kuulkaa. Mahdottoman kireä. On hankala ihminen, ellei muille niin itselle. Hän tässä kuitenkin varoittaa, ja on aiheellista tämä asia ottaakin esille, sillä tämä vapaus, josta tässä nyt on niin selkeästi ja voimallisesti puhuttu, ei ainoastaan tällä tunnilla, vaan aikaisemmillakin, on sellainen, että sitä ei ole tarkoitettu yllykkeeksi lihalle.
Ei ensinkään sellaiseksi lupalapuksi, että sopisi välillä tehdä syntiä, mennä jumalattomuuteen ja elää niin kuin ihminen vain itse haluaa ja sitten kuitenkin olla uskovainen ja taivaan matkalainen. Tämä sama vaikeus on ollut vuosisatoja ja roomalaiskirjeen 6. luvussa sen alussa apostoli käsittelee tätä asiaa sanoen näin. Mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se, me jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä. Nämä ovat erittäin selkeitä sanoja. Ja tällä nyt ei tarkoiteta sitä, etteikö uskovainen saattaisi jossakin pahassa tilanteessa langeta syntiin, mutta elää synnissä merkitsee jatkuvaa synnissä elämistä. Sekin, joka on langennut, hänenkin pitää tehdä parannus, tunnustakaa siis syntinne toinen toisillenne, sanoo Raamattu. Ja jos me tunnustamme syntimme, niin hän on uskollinen ja vanhurskas ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Se on uskoville sanottuna. On siis mahdollista, että uskova ihminen lankeaa syntiin, mutta olisi täysin järjen vastaista, että joku uskoa tunnustava ihminen jatkuvasti eläisi synnissä tieten tahto. On täysin vastakkaista sille, mitä Uusi testamentti opettaa. Ja millä tavalla tämän kaltainen voitto yli synnin on sitten mahdollista, se on tässä roomalaiskirjeen 6. luvussa sanottu selvästi jakeessa 14. Sillä synnin ei pidä teitä vallita, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Voima synnin yli on siis armossa, Jumalan armossa, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Vaikka minkälainen sääntö ja määräys olisi ihmisen elämän yllä, hän ottaisi sen itse tai toiset sen siihen laittaisivat. Ja vaikka hän vielä jollain tavalla pystyy sitä työ- ja tuskan avulla noudattamaankin, niin seuraus olisi se, ettei mitään muuta syntiä siinä ihmisessä olisi, niin kiukku kuitenkin olisi. Ja kireys. Kun taas armon alla oleva ihminen, joka tällä tavalla hengen kautta hallitsee mielitekojaan, ja kaikkia lihansa kotkotuksia ja kuiskeita, niin tällainen ihminen on vapaa ihminen nimenomaan. Hän vain kokee yliluonnollisen hengen voiman Kristuksen tuntemisessa. Ja sitä voidaan pitää jatkuvana armon ihmeenä ihmisen elämässä. Ja siitä syystä minä aina kuulijoilleni suosittelen tätä armon tietä, koska huomaan, että tällä tiellä ihmiset ovat vapaita ja onnellisia, ja heidän vanhatkin taipumuksensa luonneneurooseihin ja kaikenlaiseen kieroutumiseen ihmissuhteissa, se alkaa niin kuin selkiintyä täällä armon alla. Mutta sitten ne hyvätkin, kun joutuvat lainalle, niistä tulee varsin hankalia. Jumala on siis järjestänyt tämän asian niin, että Uudessa testamentissa on uusi laki ja uusi käsky, josta Jeesus sanoi, uuden käskyn minä annan teille. Se on tässä galattalaiskirjeessäkin 5. luvun 14. jakeessa, johon päätämme tämän tutkimuksen, sillä kaikki laki on täytetty yhdessä käskysanassa rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tähän johtaa armon hallinta. Ei ainoastaan siihen, että meihin tulee Jumalasta rakkautta, vaan se palautuu ja kohdistuu takaisin Jumalaan. Me rakastamme häntä, kun hän meitä ensin rakasti. Se vaikuttaa kaikkiin ihmissuhteisiin. Jos ihminen haluaa itselleen vaikeuksia, niin rikkokoon vain tätä lakia, niin elämä tulee vaikeaksi joka suunnalta. Mutta jos elää tässä Uuden testamentin laissa rakastaa lähimmäisiään, niin itse asiassa tällainen rakastaja luo itselleen miellyttävän ja lämpöisen ilmapiirin ihmissuhteissa, ja hän jo kokee täällä alhaalla elämän moninaista rikkautta nimenomaan ihmisten maailmassa. Tekee itselleen hyvää rakastaessaan lähimmäisiä. Mutta sittenkin on aina huomattava, että siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että hän antoi henkensä meidän edestämme. Me emme olisi koskaan päässeet tähän hengen ihmeelliseen maailmaan, rakkauden parantavaan ilmapiiriin, ilman Kristuksen suorittamaa sovitustyötä Golgatalla. Tämä olkoon sinun tietojesi korkein ja syvin tieto. Hän kuoli
meidän puolestamme ja nousi kolmantena päivänä ylös, ja hänen ylösnousemusvoimansa takaa meille mahdollisuuden palvella häntä aina hengessä ja totuudessa. Aamen.